Morjesta kaikille. Eli nyt tässä teillä on käsillä fyysisen osa-alueen prosessin 2324 kauden viimeinen materiaali. Eli kyseessä on siis tuo harjoittelun ohjelmointi. Se, mitä aikaisemmin sitten on tässä syksyn, kevään ja alkukesän aikana käyty teidän kanssa läpi, niin tosiaan tuolla syksyllähän oli palaute fyysisteknisistä ominaisuustesteistä yhteisessä Teams-koulutuksessa ja sitten saitte myös ominaisuusharjoittelusta videomateriaalia itsellenne ja sitten oli harjoitettavuus- ja kehitystavoitteet, yhteinen Teams-koulutus ja keväällä sitten julkaistiin myös ensimmäiset tulokset pitkäaikaisseurannasta P13, 14 ja 15 sarjojen osalta, että minkälaista kehitys on ollut näissä ikäluokissa 10 vuoden aikana FPA- ja maajoukkuetietoiminnassa. Ja sitten oli myös tuossa kesäkuun alussa lajin fyysiset vaatimukset ja ominaisuusharjoittelun niin live-koulutusta valmentajille ja valmennuspäälliköille. Tavoitetasojen päivämäärää ja julkaisupäivämäärää valitettavasti joudutaan vielä vähän siirtämään, eli tässä käydään vielä yhteisesti läpi, että ollaan kaikki samoilla linjoilla ennen kuin sitten julkaistaan tavoitetasot salibändissä avoimeksi, mutta sinänsä työ on edennyt hyvin ja on viilausta vaille valmiina. Lajianalyysin päivitystyö myös etenee hyvin, eli tosiaan ensimmäiset tulokset on tyttöjen U19 MM-kisoissa siellä valmentajaseminaarissa jo esitelty ja sitten täydentyy vielä tuossa syksyn aikana ja tulee sitten kaikille myös jakoon. No sitten jos mennään aiheeseen, eli harjoittelun ohjelmointiin ja vähän siihen, että miksi ohjelmointi, että miksi sitä kannattaa tehdä. No, harjoittelun ohjelmointi on harjoittelun suunnittelua, mikä antaa toiminnalle eli harjoittelulle sen rakenteen. Ja harjoitteluohjelmointia ei aina mielletä hirveän merkitykselliseksi osaksi nuorten pelaajien harjoittelua, mutta sopivassa määrin harjoittelun suunnitelmallinen raamitus auttaa valmentajaa priorisoimaan ja tekemään valmennuksellisia valintoja. Ja olennaista huomioida nuorten pelaajien pitkän tähtäimen kehitystavoitteet, eli kun tehdään sitä harjoittelun ohjelmointia, niin se on yksi keskeinen osa harjoittelun ohjelmointia. Ja sitten se, että säilytetään riittävästi joustavuutta ohjelmassa. Eli esimerkiksi kilpailullisen suorituskyvyn maksimointi ei ole nuorilla olennaista, mutta tiettyjen ominaisuuksien kehittymisen kannalta keskeisten laatukriteerien tulisi kuitenkin täyttyä, ja ne pitäisi siinä ohjelmoinnissa ottaa huomioon. Sitten kertauksena ja muistutuksena yleisiä periaatteita, mitä liittyy harjoittelun ohjelmointiin eli suunnitteluun. Eli mitä pienemmästä harjoittelun yksiköstä on kyse, esimerkiksi yksittäisestä harjoitteesta tai harjoituksesta, sitä tarkempaa aina se ohjelmointi on. Ja 1 viikkokin on aika tarkka, mutta sitten kun mennään pidemmälle aikajänteelle, puhutaan vaikka esimerkiksi vuosista, yhdestä kaudesta, niin sitä enemmän siellä on keskeistä ne isot linjat. Ja tällä videolla tosiaan käydään nyt enemmän läpi semmoista harjoittelua pidemmällä tähtäimellä sekä yhden kauden aikana ja jaksotavoitteita, mitkä ohjaa sitä harjoittelun ohjelmointia. Ja ominaisuusharjoittelua käsittelevissä koulutusmateriaaleissa on enemmän esimerkkejä yksittäiseen harjoitukseen ja viikkorakenteeseen. Tosiaan sitten muistatte myös, että tässä prosessikuvaajassa niin harjoittelun ohjelmointi liittyy siihen suunnitteluun, mitä edeltää sitten tavoitteiden asettelu ja tilanneanalyysi. No jos sitten mietitään tarkemmin niitä ominaisuusharjoittelun tavoitteita, mitkä pitäisi toteutua valintavaiheen alussa, niin silloin selkeästi fyysisten perus- tai pohjaominaisuuksien harjoitteleminen tehostuu. Eli pitäisi esimerkiksi alkaa käymään siellä puntilla ja opetella tekemään siellä jotenkin semmoista järkevän olosta harjoittelua. Ja menetelmät alkaa muistuttaa jo enemmän niitä varsinaisia ominaisuusharjoituksia, mitkä on sitten ehkä tutumpia sieltä aikuistenkin maailmasta, että tässä vaiheessa niihin tutustutaan. Eli sitä nuoremmilla ominaisuuksia on mahdollista kehittää enemmän pelin ja leikin varjolla, jos puhutaan niistä alle 13-vuotiaista. Ja sitten tässä vaiheessa pelaajalle se oma ymmärrys kehittyy jo eteenpäin, eli pelaaja ymmärtää paremmin jo semmoisia syy-seuraussuhteita, mikä tarkoittaa sitä, että valmentajalla on myös sitten tärkeä rooli siinä, että tuetaan pelaajan oman ymmärryksen kehittymistä, että miten ne fyysiset ominaisuudet oikeastaan sitten kehittyy. Sitten jos tarkastellaan tarkemmin ominaisuuskohtaisesti niitä
painopisteitä valintavaiheen alussa, niin voidaan hyvin havaita, että sieltä motoriset perustaidot, yleistaidot, niiden osuus hieman sieltä pienenee kokonaisharjoittelusta ja sitten taas puolestaan lajitaitojen osuus kasvaa. Liikkuvuus, painotus vähän pienenee verrattuna sitten ennen murrosiän alkua ja ennen valintavaiheen alkua ja ketteryys, nopeus, teho, voima on siellä aika tasavertaisesti kaikki mukana. Ja sitten minkä tässä ehkä voisin nostaa nimenomaan tähän valintavaiheeseen liittyvänä keskeisenä painotuksena niin on urheilijan lihaksiston rakentaminen. Eli tässä kuvassakin se näkyy tekstillä hypertrofi, eli sen painotus sitten lisääntyy tässä valintavaiheen alkupuolella ja jatkuu sitten sinne lähelle aikuisvaihetta asti. Eli tosiaan perustelu on siinä, että korostuneempaa valintavaiheen alussa ja harjoitusvasteet alkaa elijärjestelmien kypsymisen myötä olemaan myös hormonaalisia, että ei pelkästään sitten hermostollisia. Ja siitä ehkä voisi vielä nostaa tarkennuksena, että varsinkin sitten tässä valintavaiheen alkupuolella niin keskivartalon vahvistaminen. Eli harvemmin sitä kukaan varmaan ihan liikaakaan tekee, eli se on semmoinen, mihin toivoisin, että kiinnitetään huomiota. Ja sitten jos salin puolellekin päästään harjoittelemaan, niin ihan hyvänä perusharjoitteena, niin ihan selän ojennus selkäpenkissä, niin vahvistaa suoraa selkälihasta ja sitten varsinkin alaselkää, mikä monesti on semmoinen heikko kohta, että yläselkää saadaan kyllä vahvistettua ja lapojen väliä, mutta sitten alaselkä on semmoinen, mitä ei välttämättä sitten aina huomata kehittää tarpeeksi, niin sillä päästään kyllä myös siihenkin kiinni. Ja sitten kaikkia kiertoja myös, että samalla pystytään myös liikelaajuuksiakin kehittämään, kun kehitetään koko vartalon ja keskivartalon voimaa. No, tässä on sitten käytännön esimerkkinä pelaajan yleisvoimatasojen kehittäminen pidemmällä aikajänteellä. Eli jos tosiaan ajatellaan niitä yleisten voimatasojen nostamista pitkällä aikavälillä, niin vaikka se tavoite voi olla periaatteessa sama, niin se toteutus kuitenkin muuttuu pelaajan harjoitustaustan ja sitten kohderyhmän mukaan. Eli puhutaanko lapsista, nuorista vai sitten aikuista pelaajista. Tässä esimerkkinä esimerkiksi alle 13-vuotiailla, niin siellä yleisten voimatasojen kehittämiseen riittää vallan mainiosti parin kanssa toteutettavat voimaharjoitteet. Siinä on myös tärkeä kehonhallinnallinen aspekti. Ja sitten kun tullaan siihen murrosikään, niin siinä keskeinen tavoite on se urheilijan lihaksiston kehittäminen, samalla kun kehitetään myös sitä yleisvoimatasoa. Mutta sitten kun tullaan sinne 17 ikävuoteen siitä vanhempiin, niin enää ei välttämättä saada siitä hypertrofisesta lihasmassaa kehittävästä perusvoimaharjoittelusta niitä hyötyjä suorituskyvylle kuin mitä toivotaan. Ja sitten on järkevää käyttää hermostollista maksimivoimaa voimatasojen nostamiseen. Et ei välttämättä enää halutakaan, että sitä lihaksen poikkipinta-alaa enää kasvatetaan, vaan sitten pyritään vielä kuitenkin nostamaan niitä pelaajan voimatasoja ylöspäin. Niin sitten harjoittelussa voidaan ottaa mukaan näitä hermostollisia maksimivoiman harjoitteita. Ja voikin miettiä, että mitä vaatii pelaajalta, minkälaisia valmiuksia ja minkälaisten valmiuksien rakentamista aikaisemmissa ikävaiheissa. Että jos ajatellaan, että pelaajalla pitäisi olla siinä 17 vuodesta ylöspäin about valmiudet tämän tyyppiseen hermostolliseen maksimivoimaharjoitteluun. Ja sitten sama hengenveto voidaan sanoa, että vaikka aikuisillakin pystytään käyttämään näitä pariharjoitteita, niin vaikka se menetelmä olisi melkeinpä identtinen vaikka nuorten pelaajien kanssa, niin se tavoite voi olla sitten kuitenkin eri. Eli pariharjoitteita aikuisilla pelaajilla ja vanhemmilla pelaajilla voidaan hyvin käyttää vaikka alkuverryttelyn yhteydessä, jos halutaan vaikka aktivoida lihaksia. Niitä voidaan käyttää, kun vastus on kuitenkin semmoinen kohtalainen tai kevyehkö, niin enemmän vaikka kestovoimaominaisuuksien kehittämiseen tai sitten päinvastoin nopeusvoimaominaisuuksien kehittämiseen. Tai sitten esimerkiksi lajivoimaharjoittelussa, missä siinäkin ei ole optimaalista kauhean isoilla kuormilla sitä lajivoimaa, varsinkaan salibändissä tehdä, niin voidaan siinäkin hyödyntää sitten paria vastuksena, vaikka sitten just tämmöiseen lateraalisen voiman kehittämiseen.
Eli vaikka siellä voidaan käyttää näitä nuorten menetelmiä, niin sillä ei kuitenkaan pyritä välttämättä sitten samaan lopputulokseen. No, tässä diassa on sitten puolestaan kuvattu aikuishuippuvaiheessa ominaisuusharjoittelua eri harjoituskausilla ja eri jaksoilla. Eli harjoituskauden alussa, keskivaiheilla, pelikauteen valmistavalla kaudella ja sitten pelikaudella ja minkä tyyppistä kestävyys ja voimaharjoittelu on. Eli jos katsotaan vaikka tuota voimaharjoittelua ekana, niin hyvin voidaan nähdä, että vaikka kyseessä on aikuishuippuja, niin silti siellä tehdään jonkin verran siinä harjoituskauden alussa kesto- ja perusvoimaharjoittelua, eli sitä hypertrofista voimaharjoittelua, mutta sen painotus on sitten kokonaisharjoittelussa vähän pienempi kuin vaikka esimerkiksi mitä sen nuoremmilla voisi olla. Ja sama juttu esimerkiksi sitten, miten tämä eroisi vaikka nuoremmista, niin välttämättä sitten nuoremmilla ei mennä ihan sinne hermostollisen maksimivoiman puolelle, että voidaankin tehdä pidempi jakso jotain tiettyä ominaisuutta. Eli aikuisilla jakso voi olla vaikka sen 6 viikkoa, mutta nuoremmilla voi ihan hyvin olla vaikka samoilla ominaisuusharjoittelun tavoilla voidaan mennä vaikka 12 viikkoa. Ja mitä nuoremmista on kyse, niin välttämättä ei tarvitse jakaa sitä niin tarkkaan, että nyt tehdään yleistä voimatason nostamista ja nopeusvoimaa erikseen, vaan siellä voi olla vähän enemmän näitä kaikkia sekaisin ja enemmän sitten taas se monipuolinen tekeminen ja liikkeiden opettelu ja liikkeiden koordinaatio on se keskeinen tavoite siinä kaikista nuorempien harjoittelussa verrattuna sitten vaikka näiden aikuishuippujen harjoitteluun. No sitten puhuttiin hieman siitä kestävyysharjoittelusta myös edellisessä koulutuksessa. Ja tässä tosiaan nyt on esimerkiksi esitelty tämmöisiä kestävyysharjoittelun määriä, minkä tyyppisiä voi tehdä tasavauhtisia tai sitten intervalleina ja kuinka paljon sitä vaikka viikossa pitäisi tulla eri jaksoilla ja kausilla. Ja jos lähdetään vaikka tuolta peruskestävyysintervalleista, niin tässä on kuvattu tämmöiset 6, 5, 4 minuuttia tämmöiset toistot aikuisilla, niin esimerkiksi sitten nuorilla voisi hyvin olla semmoisia 1, 2, 3 minuutin PK-intervalleja eikä hölkkää ja sitten 1 minuuttia kävelyä ja tavoitteena vaikka 20 minuuttia. Eli se on aika semmoinen helppo aerobinen kuormitus, mistä varmasti vaikka jokainen 13-vuotias aika hyvin selviytyy. Eli aina kaikki harjoitteet ei tarvitse olla tosi raskaita, eli tuommoinenkin toimii aika hyvin semmoisena huoltavana harjoitteena, voi olla hyvin semmoinen harjoituskauden alunkin treeni. Ja sitten puhuttiin myös vähän niistä määräintervalleista, eli se on myös semmoinen yksi kestävyysharjoittelun muoto tai menee sinne nopeuskestävyyden puolelle, mutta siinä suurin osa sen kuormituksen aikana niin energiasta tuotetaan aerobisilla mekanismeilla, eli se ei ole mitenkään ihan älyttömän laktista intervalliharjoittelua. Eli jos ajatellaan sitä intensiteettiä, mikä vaikka tässä määräintervalliharjoittelussa on, niin se on semmoinen 65-70% vetoajan maksimista. Sille voitaisiin vielä tarkemminkin määritellä jokaiselle pelaajalle, että kuinka nopeasti joku veto pitäisi tehdä, esimerkiksi mittaamalla 6 minuutin juoksutestistä maksimaalinen aerobinen nopeus keskinopeuden perusteella. Mutta ehkä semmoinen oma tunne on aluksi ihan hyvä, että se on selkeästi kovempaa kuin hölkkä, mutta sitten kuitenkaan ei mennä niin sanotusti ihan hapoille siinä vedon lopussa. Eli semmoinen kuvaus siihen määräintervalliharjoitteluun. Ja jos puhutaan vaikka noista murrosikäisistä, niin semmoinen 100-300 metriä on ihan hyvä yhden vedon matka. Palautukset voisi olla semmoinen 1:3 vetojen välissä. Ja sitten jos mietitään vaikka matkaa, niin eka hyvä tavoite voi olla se 1000 metriä. Ja sitten jos saa asteittain nostettua vaikka 2000 metriin, niin siinä on ainakin sellaiset hyvät selkeät stepit. Siinä ei tarvitse ihan heti 1 viikon jälkeen hypätä, vaan voi ajatella, että vaikka eka 1000 metriä, 1200. Okei, tänä vuonna ja tällä kaudella meillä on tavoitteena 1500 ja sitten ensi vuonna voitaisiin ehkä ottaa vähän sieltä 1500 ja pyrkiä vaikka 2000 metriin. Ja miksi tämmöisiä progressioita kannattaa suosia, niin
kannattaa kun nuorten kohdalla, niin vaikka ne periaatteessa pystyy tekemään paljon ja kaiken näköistä, niin vähän säästää ja jättää ässiä hihaa, että niitä tehokkaita harjoitusmenetelmiä myös sinne sitten myöhempään ikävaiheeseen. Et kun on aloittelijoita, niin niitä kehittää vähän tämmöiset niin kuin pienempi määrä tai muut asiat, että pystyisi vaikka sitä kestävyysharjoittelunkin määrää sitten nostaa yli ajan, niin vähän niin kuin tämmöistä ajattelua siihen. Mutta tosiaan ne on niin kuin tämmöisiä karkeita ja se aina riippuu siitä, että kuinka paljon vaikka teidän pelaajat on mitäkin tehnyt, niin kuinka paljon ne pystyy sitten vaikka tämmöistä määräintervalliharjoittelua tekemään. No sitten me puhuttiin vielä nuoremmistakin vähän, niin heillä ehkä ajatuksena on semmoinen yleisen kestävyyden kehittäminen. Eli jos puhutaan vaikka sitten ennen murrosikäisten intervalliharjoittelusta, niin voisi hyvin tehdä vaikka 40 metriä hölkkää, 60 metriä vähän semmoista juoksemista enemmän ja 20 metriä kävelyä, että tämän tyyppinen kuin rataratkaisu. Ja sitten toinen voisi olla vaikka kävelyä 50 metriä ja sitten hölkkää 100 metriä ja tämmöiselle 300 tai 500 metrin radalle ja toistaa sen 4 kertaa pienellä palautuksella välissä. Mutta tosiaan nyt kun puhutaan näistä nuoremmista ja intervalliharjoittelusta, niin ehkä kannattaa sitten aina miettiä, että kuinka paljon sitä intervallia tekee just sen lajiharjoittelun lisäksi, että onko se tarpeen, että tuleeko sitä vauhtia ja punaisia poskia ja hikoilua sitten tarpeeksi niissä lajitreeneissä, että siellä olisi mielellään sitä tekemistä paljon ja vauhdikastakin tekemistä. No sitten jos mietitään vielä sitä aerobista pohjaa niillä nuoremmilla, niin ehkä hyvä tavoite on eka 20 minuuttia ja sitten sieltä asteittain ehkä jossain vaiheessa, että jos he pääsisivät vaikka 60 minuuttia tekemään semmoista ei-raskasta kestävyyskuormitusta, vaikka pyöräilyä, juoksua, uintia, tämän tyyppisiä asioita siinä omassa arjessaan. Et sitä voi helpottaa, että jos välillä tekee myös ohjatusti semmoista kestävyyttä, vaikka semmoisia pidempiä alkuverkkoja, että vaikka se ei olisi yhtä jaksosta 20 minuuttia, mutta että kuitenkin tulee vähän pidempi matalatehoinen tekeminen, niin se ehkä madaltaa sit kynnystä tehdä myös omala-ajalaista kestävyysharjoittelua ja kuormitusta. Et ehkä semmoisia niinku ajatuksia siihen nuorten kestävyysharjoitteluun ja intervalliharjoitteluun ja niiden toteutukseen. No sitten pelikaudella tässä on aika paljon tämmöistä ylläpitävää ominaisuudet kehittyy lajiharjoitusta ja pelien kautta. Enemmän just kestävyyskin on ylläpitävää ja voima ylläpitävää, mutta toivoisin, että siellä olisi selkeästi se ominaisuusharjoittelun painotus näillä nuoremmilla kuitenkin sit myös pelikaudella. Että se ei mene ihan näin voimakkaasti niin kuin kehittävään ja sit ylläpitävään kuin sitten taas aikuishuipuilla. Sitten tosiaan tähän loppuun niin painottaisin sitä, että hyvä miettiä sitä koko vuotta aina kerrallaan ja mikä sillä sitten ikävaiheella aina on menossa ja mitkä tavallaan ne olosuhteetkin on vaikka harjoituskaudella ja pelikaudella toteuttaa sitten sitä ominaisuusharjoittelua ja ottaa se huomioon sitten siellä tavoitteissa ja toteutuksessa. Eli tavallaan sitä monipuolisuutta en voi liikaa näillä nuorilla korostaa ja että siellä on sitten kaikki ominaisuudet kohderyhmälle sopivilla menetelmillä koko ajan mukana. Ja tosiaan noissa aikaisemmissa koulutuksissa niitä viikkorytmityksiä oli jo esiteltykin. Tähän loppuun semmoista 3 nostoa, mitä haluan vielä sanoa. Eli tosiaan harjoitteluohjelmointi on käytännössä sitä harjoittelun suunnittelua. Eli mistään sen ihmeellisemmästä ei ole kyse. Toki siellä voi olla semmoisia niin kuin harjoittelun rytmittämisiä ja tämän tyyppisiä elementtejä sitten mukana. Ja kun harjoitteluohjelmointia toteutetaan näillä nuorilla pelaajilla, niin siinä on ehdottoman tärkeää huomioida ne pitkän tähtäimen kehittymisen periaatteet. Eli vaikka te tekisitte yhden kauden töitä sen junnuryhmän kanssa, niin teidän pitää pystyä junnuvalmentajina miettimään aika pitkällekin eteenpäin sitä pelaajien uraa. Ja vaikka kaikista ei tule niitä F-liigapelaajia, kaikki ei pääse sinne A-maajoukkueeseen, niin silti tässä tehdään myös työtä ihan semmoisen niin kuin perusasioiden kanssa, kuten että he pystyvät itse kehittämään omia ominaisuuksia, heillä on kaikki tiedot ja taidot ja valmiudet, ja heistä tulee ainakin vähintäänkin terveitä, hyväkuntoisia aikuisia, niin ne on ehkä semmoisia niin perusperiaatteita tässä nuorisourheilussa ja valmennuksessa. Ja sitten, että se ominaisuuksien kehittäminen on laaja-alasta, eli siellä on aina ne lajin vaatimukset, mitä salibändi edellyttää pelaajilta, mutta sitten, että pidetään siellä mukana niin kaikkia ominaisuuksia, vaikka maksiminopeus voisi olla yksi hyvä esimerkki, että vaikka se ei olisi niin korostuneessa roolissa tietyssä vaiheessa pelaajan uraa,
tietty määrä sitäkin on siellä hyvä olla kapasiteetin ja ylläpitävässä mielessä, mutta että sitten vaikka tämmöiset vetomatkat ja muut, niin että pidetäänkin sit monipuolista toteutuksesta, vaikka laji on jotain tietyn tyyppistä. Mikäli haluat syventyä enemmän vielä harjoitteluohjelmointiin valintavaiheen pelaajilla, niin suosittelen, että tutustutte myös Tomi Lahden ja Jesse Vainiomäen ihan erinomaiseen opinnäytetyöhön. Eli tuossa on suora linkki, mistä pääsette sitten oppaaseen tutustumaan.